Olin 19-vuotias, kun syyskuussa 1941 sain kutsun armeijaan. Paikka oli Peipohjakokemäellä. Alokkaita komppaniassa oli 5 joukkuetta, nekin ylisuuria. Kouluttajia oli niukalti. Joukkueeseen, johon kuuluin, oli vain 1 aliupseeri, kersantti Vaitola, ammattisotilas, ikä noin 50 vuotta. Taistelukenttänä hänellä oli ollut varusvarasto, eli häntä sanottiin rättikeskuksi. Alkuihmettelyjen jälkeen valittiin ryhmän johtajat. Pituus oli valttia ja niin minustakin tuli alokasryhmäri. Mitäs siitä, kovasti otettiin asentoja, lepo, seis, mars, maahan, ylös ja niin edespäin. Ei sitä paljon viisaammaksi sota-asioista tullut, mutta kunto ainakin koheni hiljalleen. Ja raitista ilmaa sai, kun ruokakin syötiin taivasalla. Alumiinilautasilta tosin, eikä siis pakeista. Oli kulunut runsas viikko, kun tuli tieto, että ryhmänjohtajat joutuvat aliupseerikursseille, ehkä samana päivänä. Tieto muuttui niin, että ryhmänjohtajat jäävät ja ryhmistä kootaan erikseen kursseille lähtijät. Kurssilaiset palasivat 3 viikon kuluttua takaisin. Kovasti oppineina, ainakin muutamat luulivat niin. Kävi myös niin, että kaikki eivät läpäisseet kursseja. Minä sain jäädä jatkamaan tehtävien edelleen, tosi sotamies ryhmänjohtajana. Oli sitten 3. kurssi. Asiat olivat muuttuneet niin, että saatiin kadetti joukkueenjohtajaksi ja kersantti Vaitolasta tuli komppanian vääpeli. Samanaikaisesti tuli aliupseerikurssilaisia oppineina takaisin ja näin minusta tuli rivimies. Vaitola, vääpeli, sai jostakin tietää, etten ollut siellä 3. kurssilla, vaikka asia oli sovittu. Jouduin puhuteltavaksi. Minä olin vaikeuksissa ja jouduin selittämään kauan, jotta en joutuisi sinne kurssille jälkikäteen. Vaimo kysyi tässä kirjoitusvaiheessa, miten oikein olin jäänyt pois kurssilta. Olin vain jättänyt ilmoittautumatta sinne pompoteltavaksi. Vaitola keksi nyt, että hän tarvitsi lähetin ja nimitti minut siihen. Lopun aikaa minulla olikin kissan päivät. Oli kyllä hommaakin. Noin viikon ajan olin täisaunan vahtina valvomassa, että kaikki kävivät siellä. Sitten lähdettiin Karhumäkeä kohti. Siinä sitä oli härkävaunussa köröttämistä aivan tarpeeksi. Aikaa meni yli 2 viikkoa ennen kuin oltiin Karhumäen asemalla. Siitä ajasta on osa ravissut muistista pois, joten en kirjoita Karhumäessä olosta mitään. Sieltä ainakin siirryttiin Koillista kohti, luultavasti Murmanskin rautatien sivuradan Krivin aseman lähelle. Päästiin ensi kertaa sodan tuntumaan. En ikinä unohda ensimmäistä tunnin vartiovuoroani. Pakkasta oli -42 astetta Celsius. Metsäinen maasto. Suuren monihaaraisen kelohongan juurelle oli kaivettu kuoppa. Kylmä oli, mutta en oikein ehtinyt valella. Ryssä ampui melkein koko ajan niin sanotulla reppukrouholla, eli pienoiskranaatin heittimellä. 2 granaattia räjähti sen kelohongan oksistossa, ja minä sain risuja niskaani. Melko isojakin oksia. Silloin kyllä tuntui siltä, ettei täällä kauaa pysyisi hengissä. Tilanteet muuttuivat ja kova pakkanen rauhoitti toimintoja. Siirryttiin Poventsan kaupunkiin. Suurin osa taloista oli veden alla, koska patoja oli räjäytetty. Näkyi vain vähän kattorakenteita. Asuttiin ja oltiin jään päällä, sisällä niissä rakennuksissa, joissa oli tarpeeksi korkeutta. Sitten meidän ryhmä siirrettiin muutama 100 metriä pohjoiseen päin. Asuimme pienessä 1 huoneen eteisen ja puuseen käsittävässä tilassa, kaikki saman katon alla. Tuli 1 pommin ilmapommitus. Syntyi monttu. Halkaisijaltaan noin 7-8 metriä, 3-4 metriä syvä. Osui niin, että puusee jäi osaksi ilmaan. Sotamies Välimäki oli juuri silloin täysistunnolla. Luonteeltaan muutenkin säikky, ei ehtinyt housujaan nostaa, kun lähti pakoon. Talo kyllä hyppi ja horjui, mutta pysyi koossa. Mutta ylempi ritsi, eli petilaveri, sortui alas. Onneksi miehiä oli vain ylemmällä, ja he selvisivät säikähdyksellä.
Talossa oli kohtalaisen kokoinen pöytä. Minä ja pari muuta kaveria kirjoitimme kirjettä kenttäpostiin juuri silloin. Tapauksen jälkeen löysin itseni lattialta. Pöytä oli jalat ylöspäin. Minulla oli öljylampun lasi, eheänä kädessä. Oli nimittäin niin, että vaikka öljylamppuja oli runsaasti saatavilla, niin lampun laseista oli kova puute. Olin toiminut vaistonvaraisesti ja pelastanut lasin. Tämä tapahtui keskipäivällä, jolloin valo tuli ikkunasta. Yhtäkään ikkunalasia ei sen sijaan jäänyt ehjäksi. Niitä kylläkin löytyi uusia Poventsan kaupungin alueelta. Oli talviaika, joten kiirettä oli pidettävä, että saatiin uudet lasit ikkunoihin. Keväällä, kun jäät ja lumet olivat sulaneet, voitiin rakentaa maan sisään korsuja. Poventsassa oli kaikenlaista materiaalia käytettävissä. Ovet, ikkunat, oli tiiliä, savesta saatiin laastia. Niin muurattiin korsuihin uunit. Hellanpäällisiä oli myös. Savupiippua ei sentään muurattu, vaan laitoimme telttakamiinan savutorvet siihen tehtävään. Tuli tieto, että siirrymme pohjoisemmaksi, ja aluksi asuisimme teltoissa. Korsujen, jotka jättäisimme, täytyi olla käyttökunnossa, koska toisia oli tulossa niihin. Telttakaminoissakin oli oltava savutorvet, joten ne otettiin mukaan. Korsuihin oli siis hankittava sellaiset jostakin. Komppaniassa oli aiemmin kyselty ammateista, olin vastannut, että osaan metallitöitä. Olin luultavasti porukan ainoa. Sitä todistaa sekin, että minut määrättiin tekemään savutorvet ja että sain maanviljelijän apulaiseksi. Peltiä oli, mutta se oli vesikatosta purettua aaltopeltiä. Työkalut olivat hyvin alkeelliset. Näytti siltä, ettei työstä tule mitään. Olin jo päivän puurtanut, eikä yhtäkään putkea ollut syntynyt. Tilanne muuttui. Aamulla kuulin, että ryssä oli hyökännyt. Ja äänestä päätellen hyökkäys jatkui. Ja näin ajattelin, että minun on pakko saada putkia aikaan. Päätin, että putkien teko on varmaan helpompaa ja vähemmän vaarallista kuin sotiminen. Sitä kahinaa kesti lähes viikon. Tappioita tuli molemmin puolin. Apujoukkojakin tarvittiin, mutta minä vain tein savuputkia. Eikä se sentään niin vaikeaakaan ollut, miltä ensin näytti. Öiseen aikaan putket sitten vaihdettiin sitä mukaan, kun sain niitä valmiiksi. Viimeiset vaihdoin itse ennen siirtymistä. Tämä ylläkerrottu tapaus on yksi niistä hyvän tuurin tapauksista, kun sai olla etulinjojen takana. Poventsasta siirryttiin Pindusjärven rannalle. Sieltä käytiin öisin linnoitustöissä. Myös rakennettiin korsuja maan päälle pyöreistä hirsistä. Korsut purettiin ja siirrettiin puolustuslinjalle maahan sisään. Linnoitus- ja rakennustyötä nimitettiin lepoajaksi. Nelisen viikkoa oli kulunut, kun tuli tieto, että lähdemme kohti Seesjärveä marssiin. Matka noin 90-100 kilometriä. Lähdön piti tapahtua aamulla kello 4, illalla piti oltavan verillä. Aseet mukana sekä selkärepussa myös päivän muona. Taas minulle tuli tuuri mukaan. Illalla ennen lähtöä kaikki kävivät huolellisesti peseytymässä järven rannassa. Niin myös minä. Kulimme teltalle rannasta polkua pitkin paljain jaloin. Mäkisen Veikko, noin vain leikillään, tönäisi minut pieneen katajapensaaseen. Kuinka sattuikaan, siellä maan rajassa oli katkennut katajan oksa, joka meni minun varpaan välistäni sisään, eikä sillä jalalla mitään marssittu. Minusta tuli hevosmies. Silloin illalla perillä olin onnellinen, kun katselin lopen uupunutta porukkaa. Osa porukasta joutui JSP-hoitoon, joukkosidonta paikalle, koska jalat eivät kestäneet. Osalta loppui kokonaan voimat, ja heistä tuli paadipotilaita. Olimme siinä pisteessä, kunnes miehet toipuivat, ja minun varpaan välini. En oikein osaa sovittaa asioita tai kohteita, joissa olin, aika enkä myös paikkajärjestykseen. Haavoituin nilkkaan. Sitä kohdetta tai paikkaa en taida tietää. Tulimme juuri silloin etulinjaan. Granaatti räjähti lähellä. Maahan heittäytyessäni jalka taisi olla ylempänä, koska siihen osui sirpaa.
jouduin JSPn kautta Karhumäen sairaalaan. Olin siellä parisen viikkoa, sitten 2 viikkoa sairaslomalla. Koska nilkka ei tullut kävelykuntoon, niin menin Turun lääninsairaalaan vastaanotolle. Nilkka kuvattiin ja sirpalle leikattiin pois. Olin jo aiemmin loukannut polveni Liukkaassa mäessä rintamalla. Sitä oli tutkittu Karhumäen sairaalassa eikä sille voitu tehdä mitään siellä. Huomasin kotona sairaslomalla, että polveen oli tullut nestettä, eikä polvi ollut muutenkaan kunnossa. Näin jouduin palaamaan takaisin läänin sairaalaan, jossa polvea ruvettiin tutkimaan ja ottamaan sieltä neulalla nestettä pois. Tästä ei ollut apua, ja niin päädyin leikkaukseen. Parisen viikkoa olin petipotilaana. En edes WC:hen päässyt. Kuitenkin sitten taas pääsin lomalle polvilastassa. Kyllä polvi hitaasti tuli paremmaksi, mutta ei ainakaan vielä ole ihan entisellään. Siis vuonna 2005. Tuli mieleen, että oltiin samanaikaisesti Eskon, siis veljeni, kanssa Turun läänin sairaalassa. Meistä on kuvakin siellä. En muista mitkä juhlat olivat. Kuvassa olemme muiden joukossa sairaanhoitajakoulun juhlasalissa. Minä olin potilaana osastolla 16. Eskon osastoa en muista, vaikka kävin siellä häntä tapaamassa. Ja nyt ajatukset palaavat rintamalle takaisin. Eräänä kevättalvella olimme Seesjärven rannalla partiovahtina. Ei ollut mitään kiinteää vartiota, vaan 2-3 miehen porukat hiihtivät jäällä, tarkkailivat jälkiä ja kaikkia tapahtumia. Tuuli tasoitti vanhat jäljet ja näin oltiin taas ajan tasalla. Siellä meillä oli myös melkoisen iso valonheitin, joka toimi polttomoottorilla. Miettisen Topi, savolaisisäntä, ilmoitti heti, että hän tietää moottoreista kaiken, ja niin hänestä tuli laitteen hoitaja. Näin hänen ei tarvinnut käydä yöllisissä hiihtopartioissa. Vain 2-3 kertaa viikossa koekäynnistystä, jotta kaikki oli kunnossa. Kuinkas kävikään? Sytytysmagneetin kiinnitysruuvit olivat löystyneet, ja sytytysmoottorissa meni sekaisin. Niin myös Topi meni sekaisin, eli ei saanut enää moottoria käyntiin. Ei ollut muuta tehtävissä kuin ilmoittaa, luultavasti joukkueenjohtajalle, ettei se toimi. Valonheitin oli hyvin tärkeä, koska siinä Seesjärven lahdessa oli alueen tärkeä keskus. Lähin korjausmies oli Karhumäessä yli 100 kilometrin päässä. Kysely tuli, että löytyisikö joku, joka osaisi laittaa moottorin kuntoon. Helppoahan se oli tavallinen 2-sylinterinen 4-tahtimoottori. Ei siinä mennyt kuin 10 minuuttia. Eli minä sen tein. Komppanian päällikkö sai vielä muistutuksen, kun ei ollut mitenkään testannut miettistä. Tuuria tässä oli taas, kun ne pultit irtosivat. Kun ne pultit irtosivat, koko lopputalven sain lekotella, kun minut määrättiin Miettisen Topin paikalle. Vain yksi pieni vihollisen partio tuli niin lähelle, että valoa tarvittiin. Suurimman osan ajasta olin kapteeni Mantilan komppaniassa, mutta välillä olin ehkä puolisen vuotta niin sanotussa nuorisokomppaniassa, jossa oli kapteeni Pohjola päällikkönä. Siinä oli vuonna 1922 syntyneitä ja nuorempia sotilaita. Ei ollut tarpeeksi kokemusta ja toisaalta oli liiaksi uhkarohkeutta. Meillä oli sitten vielä joukkueenjohtajana Vänrikki Tanninen, savolaispoika, josta ei ollut oikeastaan mihinkään. Komppania oli linjassa Pirunsaaren alueella. Pirunsaari oli kanava-alueella Povenssa Seesjärvi. Oli 2 jalkaväkiryhmää, josta toiseen minä kuuluin, sekä 1 konekivääriryhmä. Olimme kärjen tukikohdassa sen nimisessä niemessä Pirunsaaresta pohjoiseen. Oli kevättalvi. Tuli pienehkö partio, ehkä vain tiedustelupartio. Siinä sitten yöllä nahikointiin muutama tunti. Meillä oli yhteys tulenjohtoon kuin myös granaatin heittimeen. Oli sovittu puhelimitse, että tulenjohtoon soittamalla saadaan järeämpää ammusta nimellä merkattuihin kohtiin. Konekivääriryhmän johtaja ylikersantti Hopia kyseli Tannista, Vänskää, ja lähetti Siippasta, että missä he olivat.
Sanoin, ettei kumpaakaan ole näkynyt. Hopia määräsi minut Korsulle soittamaan ja tilaamaan pari sarjaa granaatteja nimettyyn paikkaan. Korsusta löytyi niin Vänskä kuin lähettikin. Vänskä änkytti jotain pakoon lähdöstä. Käskin hänen soittaa tulen johdolle, mutta ei siitä mitään tullut. Kädet vapesivat sekä myös puhe, ja kun hän sai kuulla, että tarvitaan granaatteja, hermot pettivät ja hän lähti pakoon tukikohdasta. Minulle oli kenttäpuhelimen käyttäminen uutta ja outoa oli, kun täytyi ensin kartalta hakea tarkka kohde, mutta kyllä se sentään onnistui. Lähetti, jolle nämä hommat varsinaisesti kuuluivat, kuten myös johdollekin, oli mennyt ritsien alle piiloon. Lattian ja lankkujen väli oli niin ahdas, että vaikka hän mahtui sinne menemään, ei pääsytkään sieltä pois. Täytyi ruveta purkutöihin, jotta saatiin siippanen esiin. Kaikin puolin tilanne rauhoittui ja Vänskäkin tuli takaisin pakomatkaltaan. Seuraava päivä valkeni. Tanninen otti lähetin puhutteluun. Tuli jonkin verran vakavia sanoja ja potkut tehtävästä. Minä jouduin lähetiksi. Tanninen menetti kyllä luotettavuutensa. Onneksi meillä oli pätevä KK-ryhmän johtaja. Tuli tässä mieleeni sellainen Porista oleva kaveri, Klingsted, vai oliko nimi Styrman? Hän oli B2, vapaaehtoisesti etulinjalla. Kysyin häneltä, ja ehkä joku toinenkin teki samoin, miksi hän on etulinjassa. Vastaus oli, täällä on vaihtelevampaa ja palkka parempi. En muista varmuudella saatiinko 1,5 markkaa päivässä, kotirintamalla vain 1 markka. Sotilaana tämä porilainen oli parhaita. Rohkeutta oli aivan liikaa, mutta hänellä oli ehkä suojelusenkeli mukana. Viihdyimme hyvin yhdessä, joten olimme aina vartiopaja. Eikä siinä juuri aika tullut pitkäksi. Kyllä hän aina jotakin keksi, tosin joskus aivan liian vaarallistakin. Kanava-alueella oli suuria paaloja pystytetty järvien alkuihin, laivojen ja jopa proomujen kulun helpottamiseksi, olettaisin. Paalut olivat paksuja, jopa 60-70 senttisiä. Porilainen hiihti paalun taakse ja rupesi ampumaan. Aikansa ammuttuaan sai ryssätkin innostumaan. Alkoi tulla KK-sarjoja kohti. Silloin Klingsted, vai Styrman, heilutti suksien sauvalla paalun yläpuolella merkiksi ohi meni. Oli kirkas kuutamo. Tätä jatkui useasti melko pitkään. Kyllä siinä luonnetta kysytään mieheltä. Paalusta lentelivät risteet. Paksujahan ne paalut olivat, mutta monesti pelkäsin, kun hän alkoi tulla sieltä pois. Tämä tapahtui, kun naapurit väsyivät ampumiseen. Klingsted käytti toisia paaluja apuna peräytyessään, sekä myös niiden varjoja. Tästä toiminnasta porilainen sai huomautuksen. Häntä jopa kiellettiin. Selitettiin, että jos hän vaikka haavoittuisi, sieltä olisi hyvin vaikea hakea pois. Klingsted vain väitti, että ne ampuvat panoksensa loppuun ja niin saamme olla rauhassa. Paljon siinä kyllä niitä meni, vaan eivät loppuneet. Sitten tuli kevät. Jäät sulivat ja myös kuutamot loppuivat. Mutta kyllä Klingstedillä aina jotakin metkuja riitti. Kerran kun olimme kuulovartiossa yöllä ja alkoi aamu sarastaa, hän sanoi, kokeillaan kumpi on arempi. Siinä keskustellessamme en huomannut, että päivä alkoi valjeta. Minulle tuli kiire lähteä. Olin arempi. Kun poistuin kuulovartiopaikalta, sain osuman korvalehteen. Onneksi oli huono ampuja. Tai siirsinkö minä päätä siinä juostessa. Siitä osumasta joudun vieläkin kärsimään. Siis vuonna 2005, kun tätä kirjoitetaan. Vasen korva on melkein kuuro. Klingsted tuli sitten hiljalleen sieltä pois. Häntä ei ammuttu. Se jotenkin minua harmittikin, mutta enemmän minä pelkäsin, että hän joutuisi ammutuksi. Sellainen riesa minulla oli jopa useasti, että meinasivat nostaa sotilasarvoani. Kapteeni Pohjolakin kehoitti minua ryhdistäytymään. Palkkioksi arvo nousisi.
Kun seuraavan kerran menin komentopaikalle, toivotin vain hyvää päivää. Kappu karjaisi, ulos hakemaan parempaa ryhtiä. Hetken päästä tulin takaisin ja sanoin, etten löytänyt. Kova ääni kyllä kapusta lähti. Hän jopa lupasi opettaa minulle ryhdin löytämisessä. Ei siitä sen kummempaa tullut. Kyllä hän tottui minun tervehdykseeni ja minä pelastuin korpinnatsoilta. Jonkin haavoittumiseni yhteydessä palasin takaisin niin sanottuun Marttilan komppaniaan, jossa oli myös jonkin verran Kuopion seudun savolaisia. Yksi heistä oli Toivo Miettinen, josta jo kirjoitin aiemmin. Miettisestä saisi kasaan, vaikka melkoisen romaanin. Yritän pysyä Miettisessä niissä kohdissa, joissa olin itse osallisena. Eräänä kevättalvena olimme Äänisjärven Poventsanlahdessa Tapponiemessä vartiossa. Siellä oli vahvat jäät huhtikuun loppuun asti. Oli vihollisen taholta partiointia, vaikkei niistä muuta erikoista mainittavaa ole kuin se tapaus, kun partion ollessa jäällä räjäytettiin miinakenttä. Silloin hukkui ryssiä melkoisesti sekä myös jäi vangiksi ainakin 30-40 miestä. Miinakentän räjäyttäminen joudutti jäiden lähtöä, minkä jälkeen Tapponiemessä oli melko mukavat oltavat. Minä löysin veneen. Oli kylläkin melkoinen työ saada se kuntoon. Sitten minusta tuli kalastaja, kalan pyydyksenä trotyyli. Sillä saa helposti kaloja, jopa isoja. Kalat käytettiin komppanien muonittamiseen. Vaan sitä ei kestänyt kauan, tuli kielto korkealta taholta. Räjäyttämällä pyydystäminen kiellettiin määrättyyn päivään ja tuntiin mennessä. Komppanian päällikkö Mantila tuli mukaan kalastamaan viimeisenä sallittuna päivänä. Hän oli kova kalansyöjä ja oli harmissaan, kun täytyi kieltoa noudattaa. Minä jatkoin kalastusta kiväärillä. Siellä oli paljon matalia rantoja. Aamulla oikein aikaisin, 4-5 aikaan, kun käveli rantaa myöten ja kun näki kalan, ampui sen viereen ja haki saaliin pois. 2-3 tuntia kun kyttäili, oli saalis 7-8 haukea. Tulta ei saanut olla juuri ollenkaan, tai ainakin piti olla suojaisa paikka. Näin kalanhimoiset saivat tuoretta kalaa. Ja niin siellä olimme kuin lomalla. Sattui tapaus, että kavereilla oli melkoinen sanasota teltassa, siis pahvisessa. Minä olin taas kerran teltan vanhimpana, Alikessu Läärästä huolimatta, joukkueenjohtajan määräämänä. Tällä kertaa joukkueenjohtaja oli kersantti. Siis komensin heinät ulos sanoen, että siellä on paremmat tilat. En saanut heitä lähtemään, ja kun kina muuttui käsikähmäksi, myös pahviteltta rupesi hajoamaan. Onneksi kaminassa oli tuli. Olin jo aikaisemmin huomannut, että trotyyli palaessaan tuottaa paljon savua. Niinpä pudotin pienen palan rotulia kamiinaan. Kyllä teltta tyhjeni, tappelijat jopa unohtivat, miksi piti tapella, ja olivat aivan ymmällään. Joku luuli, että savutorveen tuli tukkeulu, mutta huomattiin, että siitä tuli savua torven täydeltä. En paljastanut temppuani, yhdyn vain ihmettelijöihin. Näin sain pelastettua teltan. Sen jälkeen siirryimme Maaselän alueelle rintamalinjalle ja oltiin myös linnoitustyössä. Maaselässä olimme 7-kerroksisen vihollisen hotellin lähellä. Meidän korsut ja juoksuhaudat olivat paikassa, jossa aurinko ja kuu paistoivat ristiin. Ehkä jollakulla heikkohermoisella olisi mennyt sisu kaulaan. Kuitenkaan en kuullut kenenkään siellä mitään valittavan. Niissä olosuhteissa ihminen muuttuu aivan toiseksi, raaistuu eikä mikään tunnu samalta kuin ennen siviilissä. Niin asuimme hautausmaalla niin päivät kuin yötkin. Pulmana oli mainittu hotellirakennus. Se oli rakennettu kummulle ja kerroksia oli siis 7. Sieltä oli vajaa kilometrin matka. Kiikarikiväärillä oli helppo nähdä aina juoksuhautamme pohjalle asti, ja niin meillä oli monta ikävää tapahtumaa. Kun sitten saimme mekin kiikarikiväärit, 2 kappaletta, alkoi helpottaa. Sotamies Vanhanen, tunnettu komppanian parhaana ampujana, sai toisen. Minä sain, tai jouduin ottamaan toisen. Hotellirakennuksessa oli ammuttu ikkunat kaikki rikki. Tykistö oli yrittänyt seiniäkin, mutta huonolla tuloksella.
Rakennus oli tosi lujaa vanhaa tekoa. Ensimmäisenä päivänä, kun päästiin yllättämään, saatiin oikein monta osumaa, mutta pian ikkuna-aukot tyhjenivät. Jouduimme etsimään kohteita maastosta. Kiikarikivääreitä oli suomalaisilla niukasti, joten ne aina siirtyivät paikasta toiseen. Kaverillani oli tällä kertaa panssarilevy edessä. Siinä oli ampuma-aukko. Häneen, eli panssarilevyyn, tuli osuma. Hänelle ei jäänyt kuin kiväärin tukki käteen. Levy suojasi melko hyvin. Leuka, kaula ja liipasinkäsi saivat osumia, mutta melko lieviä. Kävi niin, että ammunta tapahtui täysin vastakkain. Vanhasen Viki, joka oli saanut äskeiset osumat, kertoi, että hän näki silloin vihollisen toimintaa ja huomasi, että tähtäsivät häntä kohti. Hän luuli ehtivänsä ensin. Molemmat laukaisivat. Minä olin aivan lähellä ja luulin ensin, että Vikin kivääri oli räjähtänyt. Todettiin sitten, että naapuri oli ampunut ja luultavasti 20 mm kiväärillä. Panssarilevyyn tuli iso painauma. Ei tavallisella kiväärillä tule sellaista jälkeä, mutta kuten sanottu, Viki säilyi pahemmilta vammoilta. Kyllä rintamalla muillekin hyvää tuuria sattui. En muista nimeä, mutta mies oli luultavasti tulenjohtomiehiä, siis tykistöstä tai granaatinheittimestä. Kaverilla oli tukkuvalokuvia lompakossa. Lompakko asettakin vasemmanpuoleisessa rintataskussa. Siihen tuli osuma, räjähtävä kiväärinuoto. Kuvat menivät säpäleiksi 2 lukuun ottamatta. Miehelle tuli vain pahanpäiväinen pelästyminen, mutta ei naarmuakaan. Kiikarikiväärit jätettiin rauhaan niin meillä kuin heilläkin. Tilanne rauhoittui. Aika usein siirryttiin paikasta toiseen. Etulinjassa oltiin ehkä 2 kuukautta, välillä linnoitustehtävissä. Sitä sanottiin huilaamiseksi. Etulinjassa maasto oli metsikköä, tai pikemminkin risukkoa. Oli aukeitakin paikkoja. Lunta oli paljon keskitalvi. Vartiovuorot jakautuivat seuraavasti. 2 tuntia vartiossa ja 2 tuntia vapaata. Jos oli kirkas kuutamo, voitiin vartiomiehiä vähentää, mutta lumituiskulla vastaavasti lisätä, kuten myös jollei kuutamoa ollut. Välillä jouduttiin olemaan enemmän vartiossa, jopa keskeytyksettä. Olin vartiossa aamuyöstä. Kuutamoa ei ollut. Vahdinvaihdossa olin sanonut kaverille, tuntuu vähän siltä, että jotakin on tekeillä. Kaveri vain tuumasi, ettei hän ollut mitään huomannut. Minä jäin vartioon epäilykseni kanssa. Jo noin tunnin olin ihmetellyt vihollisten jatkuvaa ammuntaa ja sitä, että ampuivat ylös. Ei yhtään laukausta maan tasalle. Näin ollen uumoilin, että olivat liikkeellä. Tein silloin varoitushälytyksen Korsuun. Sieltä tuli ryhmänjohtaja katsomaan. Ei hänkään ottanut selityksiäni vakavasti, vaan meni takaisin nukkumaan. Minä jäin ampumaan valoraketteja ja tarkkailemaan. Sitten tapahtui ihme. Kun taas ammuin valoraketin, niin noin 3 metrin päästä pesäkkeestä, jossa olin, näin korren painuman lumihankeen sisään. Ei ollut paljon aikaa tehdä päätöksiä. Ensin hälytys Korsuun, sitten konepisto oli valmiiksi. Siinä samassa nousi mies hangesta, ase kädessä. Minä satuin olemaan nopeampi. Niin taas tämä tuuri, että ammuin valoraketin oikealla hetkellä ja satuin näkemään sen korren. Sekä että ymmärsin, mitä se viestitti. Sodan arkeen kuului tupakka. Sitä sai viikossa ostaa askin pöllitupakkaa, saimaata tai työmiestä, ja askin pillitupakkaa, eli klubi 7, tai olisiko ollut jo klubi 77. Niin sanottuja muonatupakoita saatiin 3 lupia joka päivä. Ostotupakat säästin ja yleensä lomalle tullessa toinen sieltä. Niille 3 muonatupakalle annoin luvan, että ne saa kuka tahansa polttaa. Siellä tuli mieleen, että näistä tupakoista sai tehtyä pientä hauskaa. Pillitupakasta kun otti holkin kautta suodatinvalun pois ja rapisti pikkasen vielä tupakanpurua ulos sekä laittoi ripauksen ruutia tilalle ja vanun takaisin,
niin ei sitä erottanut aidosta. Tätä ruutia tulikin kyllä aika harvoin laitettua, mutta moni pelkäsi sitä. Näin nämä minun muonatupakkini olivat riittoisia. Muuan Esko tuli käymään. Ei tule sekoittaa veljeni kanssa. Naapurikorsun savolaispoika. Esko oli tupakkamies, mutta kovasti nuuka. Ei hän raaskinut niitä ostotupakoita itse polttaa, niistä täytyy saada rahaa. Kun hän näki 3 tupakkaa, hän kysyi, saako polttaa. Luvan saatuaan hän kysyi, onko niissä ruutia. Siihen ei kukaan antanut kunnon vastausta. Joku, vaikka tiesi, että ruutia oli, otti sitä tupakkaa ja laittoi palamaan. Eskolle tuli kiire myös ottaa tupakan tuska, kun oli kova. Asia muuttui yhtäkkiä kriittiseksi. Korsuun tuli eversti ja majuri. Heillä oli asiana tarkastaa, millaista elämä oli etulinjassa. Ja myös miehistön mielialaa. Kyllä eversti ihmetteli. Onpas tässä korsussa hyvän tuulista porukkaa. Sehän johtui siitä, kun Esko poltteli tupakkaansa. Ja jokainen odotti, koska se ruuti syttyi. Meidän vieraamme lähtivät pois. Olivat vielä oviaukossa, kun kuului posaus. Ja naurun remakka seurasi. Upseerit tulivat takaisin sisään ja kysyivät, mitä hauskaa meillä oikein on. Kukaan ei oikein halunnut mitään sanoa. Esko sentään totesi, kyllä minä sääpäilin, ja hän joutui vielä Everstille selittämään, mikä oikein nauratti. Jotakin Esko selitti, että oli laitettu ruutia, mutta kun se tuli oikein aidolla savonmurteella, ei asia selvinnyt. Eversti tuumasi, että en ymmärrä miksi ruuti niin naurattaa, mutta ainakin on hyvä, että on iloista porukkaa. Jossakin vaiheessa siirryttiin huilaamaan, eli linnoitustöihin. Niin Topi tulee taas kuvaan. Silloin tehtiin linjojen takana varalinnoitusta. Kallioon ammuttiin myös juoksuhautoja. Räjähdysreijät tehtiin käsityönä ja niin tarvittiin seppä porien teroitukseen. Oltiin koko komppania kentällä Vääpelin käskynjaolla. Vääpeli kysyi, oliko porukassa joku, joka osaisi kiviporia teroittaa. Topi huusi jo ennen kuin Vääpeli ehti lausensa loppuun, minä olen. Apulaiseksi ei kukaan ilmoittautunut, mutta minut määrättiin. Kyllä Topi jonkin verran osasi takoa, mutta ei karkaista poraa. Joten ei niillä reikää kallioon saanut. Sattui hetki, että sain Topilta salaa teroitettua 3 poraa, jotka merkkasin. Porat kun tulivat takaisin työmaalta, tuli ilmoitus, että 3 poraa oli kunnollista. Toisilla ei reikää saanut. Topi innostui ja selitti, että nyt hän tietää jo, miten täytyy teroittaa. Totuus kun selvisi, tuli sisälle sova. Minä lupasin hänelle opettaa, mitä tulisi tehdä. Vastaus oli, että jos minä vielä puutun hänen töihinsä, niin hän lyö vasaralla päähän. Vääpeli oli sattumalta liikkunut siitä ohi ja kuullut kovan metelin, joka tuli ulos Topin suusta. Minä taas yritin hyvinkin rauhallisesti puhua hänelle, jotta olisimme saaneet jatkaa helppoa ja miellyttävää työtä. Linnoitustyömaalla oli aivan päinvastainen työ. Teräviä kiviä, kangen kanssa vääntämistä, lekalla porat kallioon. Saman päivän iltana, kun komppania taas oli Vääpelin käskynjaossa, tämä ilmoitti viimeisenä asiana, että minä olen seppä ja Miettisen Topi apulainen. Silloin kuului tosi kova karjaisu. Niin minä en ole mikään apulainen, totisesti niin. Ensin pelästyin. Mitä tästä oikein seuraa? Ajattelin, että hän luulee, että olen käynyt kantelemassa. Onneksi Vääpeli selitti, että hän kuuli keskustelumme. Vääpeli jatkoi, ja koska eivät neuvotkaan kelvanneet, päädyin tähän. Osalla porukkaa oli hauskaa. Topi vain oli harvinaisen hiljainen. Minä sain toisen apulaisen, eikä enää tullut valituksia työmaalta. Olin ennenkin, kuin myös jälkeenpäin, teroittanut poria, mutta en ole tavannut niin hyvänlaatuista terästä kuin silloin siellä. Tämä oli viimeinen huhtikuu sotahommissa. Kun olimme taas Vääpelin käskynjaolla,
Hän ilmoitti, että seuraavat sotilaat lähtevät toukokuun ajaksi maanviljelyslomalle tai töihin. Asia kun ei minua kiinnostanut, enkä toisaalta koskaan ollut oikein sotilaallinen, juteltiin kaverin kanssa käskynjaon aikana. Kuitenkin kun kuulin nimeni, säpsähdin. Luulin saavani nuhteita käyttäytymisestä, tai ehkä sainkin. Vääpeli pyysi anteeksi, että hän häiritsi. Tuli melkoinen naurunrähähdys. Vääpeli jatkoi, että täällä on myös Tuomialhon nimi lomalle lähdössä, mutta että papereista puuttuu jokin arkki, niin että joudun odottelemaan lähtöä ehkä muutaman päivän. Ja minä kalkuttelin pajassa kiviporia teräviksi. Oli jo viikko vierähtänyt toukokuuta eikä mitään kuulunut. Silloin käväisin komentopaikalta kysymässä, että oliko se aprillipila? Sain vastauksen, että ei. Oli jokin paperi tullut, mutta ei se puuttuva. Vääpeli vakuutti kyllä, että kyllä se varmasti pian tulee. Aika kului, mutta mitään ei kuulunut. Sanon, että ensimmäiset palaavat lomalta jo huomenna, kuten Miettistopikin. Samon seudulta on lyhyempi matka kuin esimerkiksi Tullun seudulta. Samassa lähetti tuli paperit kädessä ja melkein huusi, että ota reppusi ja lähde. Linja-auto Karhumäkeen lähtee aivan heti, ja jos siihen ehdit, saat päivän enempi lomaa. Linja-auto kulki vain kerran vuorokaudessa, eikä silti Karhumäen junaakaan sen useammin. Kävi niin, että kun saavuin Karhumäen asemalle, tuli Miettistopi ensimmäisenä vastaan. Ihmetteli, mihin minä olin menossa. Sanoin, että maata viljelemään. Siihen hän vastasi, siinä on taas sinun hyvää tuuriasi. Ja se oli tosi hyvä. Ehkä parhain tuuri. Nimittäin kotiin saavuttuani kuulin parin päivän päästä radiosta, että suurhyökkäys oli alkanut. Linjat olivat monesta kohdin murtuneet. Äänislinna-Karhumäki-rata oli poikki. Voi todeta, että jos lomani olisi vielä viivästynyt, luultavasti se olisi kokonaan peruuntunut. Nyt nämä Äänislinnan ja Karhumäen alueet olivat käytännössä täysin motissa. Ihantalan mäessä heinäkuun puolivälissä tapasin taas yksikköni. Sain kuulla perääntymisestä, meidän komppaniasta jäi noin puolet matkalle. Minä olin kesäkuun työlomalla, sen loputtua kävin Turussa esikunnassa kysymässä, minne minun nyt pitää mennä. Lomalle olin lähtenyt läheltä Seesjärveä, enkä yhtään tiennyt missä yksikköni oli. Turussa jouduin odottamaan 3 päivää kasarmilla ennen kuin saivat selville. Sain paperin, eli määräyksen, Kouvolaan. Siellä tutkittiin monta päivää, olinko rintamakarkuri. Väittivät jopa, että olisin väärentänyt paperin. Aikaa kului, tosin minulla ei ollut kiirettä mihinkään. Kouvolassa sattui mustalaisnainen tarjoamaan povausta. En oikein ollut halukas, mutta kun hän väitti tietävänsä minusta hyvin paljon ja sanoi muun muassa minun olevan kihloissa, vaikka sormus oli merimaskussa, suostuin. Rahamäärää en muista, mitä hän pyysi, mutta kun epäilin koko touhua, hän sanoi, että saan maksaa, mitä itse haluan. Kaikkia yksityiskohtia en muista, mutta sen muistan, että pidin tosi ihmeenä sen, että hän tiesi sellaisista, mitä oli jo tapahtunut. Tulevasta hän kertoi, että menen tuttuun porukkaan. Heillä on vaikea paikka tällä hetkellä, mutta minun ei tarvitse pelätä mitään. Sota siellä rauhoittuu heti kun pääsen perille. Hän sanoi myös, että joudun aivan toisenlaiseen hommaan kuin ennen. Edelleen hän selitti, että haavoitun lievästi, eikä sitä tarvitse murehtia. Sitten kävi ilmi, että ennustukset, ainakin nämä, pitivät paikkansa. En silloin olisi uskonut ennustuksiin, mutta myönnän, että ne kuitenkin oloani helpottivat. Tämä mustalaisnainen ennusti myös, että matkallani osastooni tapaan läheisen ihmisen. Kouvolasta lähdettiin kuorma-autolla kohti itää. Auto pysähtyi ja minut sekä eräs toinen käskettiin alas lavalta. Käskettiin odottaa tässä risteyspaikassa toista autoa, joka kuljettaisi oikeaan suuntaan. Risteyksessä oli myös vartiomies. Sanoin hänelle, että menemme auringosta pois tuohon pusikkoon nokosille. Tule sitten herättämään, kun auto tulee. Sattui niin, että vartiovuoro vaihtui ennen auton tuloa, eikä vartiomies muistanut meitä uudelle vartiomiehelle ilmoittaa. Uni maittoi, kunnes herättiin. Kömmin pystyyn ja menin kysymään autosta.
Tuli melkoinen selvittely. Hän luuli meitä ensin rintamakarkureiksi. Meillä kummallakin oli paperit. Kaveri oli palaamassa sairaslomalta. Kysyin uudelleen autosta ja sain tietää, että auto oli tullut, että he olivat kyselleet meitä, mutta lähteneet menemään, kun kerran vartiomies ei tiennyt mitään. Jatkettiin matkaa jalan. Muutaman kilometrin päästä huomattiin tien varressa tupakkaaskin pohjan kepin nokassa tienviittana. Ja siinä oli tuttu numerosarja, eli tuttu kenttäpostinumero. Nyt mennään tuonne. Luulen, että saamme ruokaa, sanoin. Nälkä jo ahdisti. Veli Esko oli pataljoonan muonitusosastossa. Ruokaa löytyi ja myös yöksi kattopään päälle. Ennustus läheisestä tutusta piti paikkansa. Aamulla saatuamme evästä mukaan lähdimme taas matkaan. Meillä ei ollut muuta tietoa, minne menemme, kuin ääni, joka tuli rintamalta. Eväät olivat tarpeen. Illalla kohtasimme partion, joka pyydysti ns. Hilppareita, eli rintamakarkureita. Yritin selittää, mutta ei siinä kuunneltu. Kovakouraisesti otettiin kiinni ja melkein lentäen olin auton lavalla, jossa oli umpikuomu päällä. Matka jatkui, kunnes oltiin isohkon kartanon pihalla. Autosta meidät muutaman muun kanssa komennettiin ulos ja vietiin riihirakennukseen. Ovi lukittiin. Aloin silloin kolistella ovea. Sieltä ulkopuolelta kuului, että täytyy olla hiljaa. Pimeästä huolimatta satuin löytämään laudanpalasen ja hakkasin sillä oveen, joka sitten aukeni ja luvattiin nyrkistä. Minä pyysin oikeutta sekä jonkun upseerin paikalle. Asia selkesi ja pääsimme minä sekä kaverini kartanon päärakennukseen oikein kunnon sänkyyn nukkumaan. Seuraavana päivänä jatkettiin omaan pataljoonaan. Koska olimme eri komppaniasta, hiljainen kaveri kiitti minua avusta ja niin tiemme erkanivat. Minä menin oman komppanian töpinään, eli huolto-osastoon, josta oli muutama kilometri etulinjaan. Tapasin siellä ensimmäisenä kersantti Aallon. Hän katsoi minua pitkään, aivan kun olisi aaveen nähnyt, ja sanoin, että olen hullu. Olisit Ruotsiin pyrkinyt eikä tänne. Siihen vastasin, että kyllä se rauhoittuu, kun minä menen mukaan. Aalto selitti, että hänellä on piilopaikka, jossa on 2 miestä, joilla hermot ovat aivan lopussa. Mene sinäkin sinne. Lupasi tuoda ruokaa. Kiitin ajatuksesta ja sanoin, ettei se oikein sovi luonteelleni, ja että minun täytyy saada sota rauhoittumaan. Niin siirryin etulinjaan. Joukkueenjohtaja sanoi, on hyvä, että tulit. Tarvitaan lääkintämiestä. Yritin selittää, ettei minulla ollut sellaista koulutusta. Sain vastauksen, kuitenkin paras mahdollinen tästä porukasta. Kaikilla ovat hermot lopussa. Ennustus uudesta tehtävästä piti paikkansa. Mielestäni ei rintamalta niin kovaa sotaa kuulunut, mistä Aalto puhui töpinässä. Olenkin silloin sanonut hänelle tämän mielipiteeni. Siihen Aalto oli vastannut, odotas kun tulee yö. Silloin on tosi meteli päällä Ihantolanmäellä. Entinen läheinen kaveri palasi karkumatkaltaan takaisin linjaan. Alikessun natsat olivat menneet. Kysyin täältä Kaino Isotalolta, missä yövyt? Hän sanoi, en tiedä, tulin juuri äsken. Niin minäkin, sanoin. Yritetäänkö yhdessä etsiä jokin suoja? Isohkon kiven alle kaivettiin kolo, johon saatiin jonkinmoinen sirpalesuoja. Isotalolle ei silloin annettu vielä kivääriä eikä mitään tehtävääkään. Joten illalla mentiin koloomme nukkumaan. Aamulla herättiin, kun aurinko oli korkealla. Kyselin, millainen yö oli ollut. Minä en herännyt kertaakaan. Vastaus oli, että ensimmäinen rauhallinen yö pitkästä aikaa. Sanoin, niin. Siitä on pian 1,5 kuukautta, kun lähdin lomalle. Erään yönä satoi. Herättiin kuin uimassa, monttu täynnä vettä, jalat veden alla. Kolossa nukuttiin sen kaltevan pintaan nojaten, mutta vaatteet olivat kauttaaltaan märkiä. Noin viikko rintamalle tulolleni jälkeen kersantti Aalto töpinästä tuli käymään vain tavatakseen minut. Huuteli nimeltä. Tuli siihen sitten uteliaita muitakin. Asiaa hänellä oli vain minulle, ja se oli, että mikset sinä pojan perkele tullut jo aikaisemmin? Vastasin,
Sinä yritit tätäkin tuloani vastustaa. Lisäsin, että asia pidetään omana salaisuutena. Lääkintämiestä ei myöskään tarvittu lähes 2 viikkoon, kunnes konekiväärimies sai osumia heittimen ammuksesta. Kranuja tuli silloin siihen kiviseen mäkeen niin, että sidonta täytyy suorittaa ison kiven alla. Tilaa oli niukalti ja valoa vähän. Täytyi käsikopelolla löytää haavat. Harteista menivät sormeni tai oikeastaan koko kämmen sisään. Oli sentään lääkintälaukussa hyvät sakset niin, että sai vaatteet pois tieltä. Jotenkin sain sidottua. Vapaaehtoisia en saanut baarien kantoon, enkä myöskään soittamaan komentopaikalle sassiin, eli hevosambulanssiin. Paikalla oli muuan alikessu, hyvin ilkeäluonteinen. Sain kostettuja vanhoja kalavelkoja. Sanoin, sinä menet ja heti. Hän väitti, ettei ota käskyjä vastaan minulta. Sanoin, jos et hoida tehtävää, natsasi kyllä menetät aivan varmasti. Sana meni perille, ja hevosambulanssi tuli hakemaan. Pulmana oli noin kilometrin matka tien varteen. Granaatteja tuli aika lailla, kivinen mäki tehosti niiden tekemää tuhoa. Sirpaleita ei uponnut juuri ollenkaan maahan, ja länsivät ilmassa. Minulla oli asettakin taskussa muutama morfiinitabletti. Annoin haavoittuneelle niistä 2. Niistä oli apua. Hän sanoi, että jalat ovat kunnossa. Hän kävelee. Niin lähdettiin ilman baaria, kun en saanut ketään kaveriksi kantamaan. Maasto kun oli hyvin vaikeaa ja ilmasta tuli metallia. Noin 50 metriä ennen tietä, kun hän näki hevosen tulevan, tajunta petti ja hän vaipui maahan. Myöhemmin, kun olin Hämeenlinnassa sotasairaalassa, sain tältä kaverilta kortin, jossa hän kiitti minua, että sai vielä elää. Kirjoitin sinne sairaalaan, minkä hän oli kortissa maininnut ja kyselin tapahtumien kulusta ja vähän muustakin, mutta en saanut vastausta. Tilanne oli edelleen melko rauhallinen. Mainittavia sidontatehtäviä ei ollut. Lääkintämiehet olivat joko kaatuneet tai haavoittuneet, joten heistä oli kova pula. Vapaaehtoisia ei saanut. Tämä oli vaarallisin homma, ja mentävä oli, kun joku apua huusi. Oli pakko ruveta sellaisia kouluttamaan, minäkin joudun kurssille. Ja taas tuon hyvän tuurini takia. En ollut tullut etulinjasta kilometriäkään, kun oikein kova keskitys alkoi. Hyökkäyksiä ja tykistötulta kesti monta päivää, ikävin seurauksin. Rintamalinja kuitenkin pysyi paikallaan, muistaakseni jopa sodan loppuun asti. Ensiapukurssi kesti vähän toista viikkoa, ja sen jälkeen palasin takaisin yksikköön, niin sanotusti täysin oppineena. Tunti pari aiemmin oli siellä ollut seuraavanlainen tapaus. Oma tykki ampui liian lyhyitä. Meillä oli 16 miehen niin sanotusti idioottivarma nukkuma luola, varma vain vihollisen tykistöä vastaan. Onneksi tämä sattui päivällä, jolloin luola ei ollut täysin miehitetty, mutta kuitenkin siinä kuoli 3 miestä heti ja useampi haavoittui. Muistan Kulmalan Laurin kiroamisen ja huudon, kun hän lupasi jopa kostaa. Lauri oli niitä vanhimpia miehiä, oli ollut jo talvisodassa kaukopartioissa mukana ja oli säilynyt vahingoittumattomana. Ja nyt kun oma koira puri niin pahasti, että toinen jalka meni kokonaan. Oli hän hyvin katkera. Yksi niistä, jotka kuolivat, oli jo päivää ennen ruvennut hokemaan, että sota loppuu huomenna. Se piti paikkansa, mutta vain hänen kohdallaan. Minä en oikein päässyt ensiapukursseilla hankkimiani uusia kykyjä näyttämään. Olinhan tuonut hiljaisen kauden tullessani. Ainoa sidontani oli, kun sidoin Rissasen päätä. Huomasin kyllä, että olin itsekin haavoittunut. Verta tuli pikkasen sieltä ja täältä. Sitten huomasin, ettei käsi oikein toimikaan. Oli pakko pyytää toisia sidonnassa auttamaan ja ruveta tutkimaan omia vaurioita. Ja löytyi ihan oikeasta kyynärpäästä reikä, niin puserosta, paidasta kuin ihostakin. Tätäkin voi sanoa hyväksi tuuriksi. Vasemmassa kädessä oli pienet haavat. Niiden arvet ovat yhä vielä näkyvissä yli 60 vuotta myöhemmin. Mutta muuta vahinkoa ei tullut. Puserosta meni olalta epoletti poikki. Puseron alaosasta meni sirpale lävitse, mutta housut olivat ehjät. Tästä tulee taas mieleen mustalaisen ennustus, että haavoitun, mutta ettei siitä tule isompia murheita. Joka tapauksessa voi sanoa, että läheltä liippasi. Sirpale kyynärpäässä
on vieläkin, siis vuonna 2005, muistona. Rissanen sanoi, että mennään vain kävellen JSP:lle, mutta oli hyvä, etten suostunut. Soitettiin kenttäpuhelimella hevonen hakemaan. Rissanen väitti, ettei hän rattaalle nouse, vaan kävelee sen noin 3 kilometrin matkan. Taisi kävelläkin yli puolet matkasta. Sitten sanoi, että tulisi rattaille, matka sujuisi rupatellessa mukavemmin. Vaan eipä hän kauan rupatellut. Tajuttomuus tuli ja oli hiljaista. JSP:ssä tiemme erkanivat. Minä siirryin Kuusankoskelle, Rissanen ehkä Kouvolaan. Onneksi pääsin jatkamaan Hämeenlinnaan parin päivän päästä. Ei siellä Kuusankoskella oikein voinut nukkuakaan. Vaatteet olivat voimapaperista ja olkia niin täynnä, ettei yksikätinen millään päällä pysynyt. Henkilökuntaa oli hyvin niukalti, eikä ruokailukaan oikein loistanut. Sinne tuli jatkuvasti lievästi haavoittuneita, kuin niitä myös lähti sieltä toisiin sairaaloihin. Hämeenlinnassa kuuluisan Wetterhofin käsityökoulun tiloihin järjestetyssä sotasairaalassa oli sitten jo hyvät oltavat. Olin osastolla 5. Osastonhoitaja Airaksinen oli tosi ihana ihminen. Sielläkin oli kova pula hoitajista, joten minä yritin auttaa kykyjeni mukaan, ja olinhan kurssin läpäissyt lääkintämies. Tärkeintä minulla oli, että sain ajan kulumaan. Toimintani auttoi myös paljon sitä hyvää tuuriani. Eräänä iltana huomasin Airaksisen silmän alla kyyneleen. Kyselin, mikä nyt on. Sain vastauksen, että hänen miehensä on lääkärinä Riihimäellä. Sieltä oli tullut soitto, että hän oli saanut kohtauksen ja oli tiedottomana, eikä osastonhoitaja Airaksinen pääse lähtemään sinne ennen kuin seuraavan päivän aamuna. Osastolla ei ollut muita kuin 17-vuotias aputyttö. Ylihoitaja asui aivan meidän osaston seinän takana. Minä soitin ovikelloa ja selitin asian. Lupasin ottaa hoidettavakseni yöhoitajan tehtävät, kuitenkin sillä ehdolla, että jos tulee jotakin erikoista, niin voin kääntyä ylihoitajan puoleen. Näin Airaksinen pääsi miehensä luokse ja minä sain lääkekaapin avaimet. Sairaalassa yö meni hyvin ja sain oikein lämpimät halit jälkeenpäin vielä. Myös lääkintämajori Airaksisen sairauskohtaus selvisi hyvin. Myöhemminkin minulla oli tapauksen johdosta kaikenlaista pientä etua. Sitten koitti hetki, jolloin ruvettiin vanhempia miehiä kotiuttamaan ja niin vapautui sairaalassa lääkintämiehen paikka. Osastonhoitaja Airaksinen kysyi minulta, kiinnostaisiko sellainen. Vastasin, että kyllä kiinnostaa, mutta minä kuulun A1 ja kotirintamalla olijat B2. Hän sanoi, että täytyy muuttaa luokka. Muutaman päivän päästä sain kutsun komission tarkastukseen. Sairaalan ylilääkäri, sotilasarvoltaan Eversti, oli myöskin vanhin iältään. Hän esitteli siellä minun vikani, vikoja oli sellaisiakin, joista en itse tiennyt. Alempiasteiset nyökkäsivät vain. Näin minusta tuli puoleksi vuodeksi B2 ja samalla sairaalan lääkintämies. Tämä taisi olla osastonhoitaja Airaksisen palkkio minulle siitä, että hän pääsi sairastunutta miestään katsomaan. Urhon vaimon lisäämä lisähuomio vuodelta 2005. Oli toki sairaalan edun mukaista saada hänen kaltaisensa ihminen henkilökuntaan. Huomio päättyy. A1 minä olisin joutunut Lappiin sakuja ampumaan, ja siitä ei ole mitään tietoa, miten siellä olisi käynyt. Töitä kyllä riitti sairaalassa. Jouduin myöskin osallistumaan melkein leikkauksiinkin, kerran jopa nukutuslääkäriksi. Olin kellovahtina, ettei eetterikoppa ollut liian kauan naamalla. Meitä oli 3 lääkintämiestä. Tehtäviä vuoroteltiin. 1 päivä vahtimestarina, 1 päivä leikkaussalissa ja 3. muut tehtävät. Vapaapäivää ei ollut lainkaan. Tosin leikkauksia ei ollut joka päivä, mutta silti täytyy olla saatavilla. Tähän vielä hiukan työtovereista tuolla Hämeenlinnan sotasairaalassa. Sukupuolten välisestä ahdistelusta jouduin kärsimään melkoisesti. Välistä oli oikein vaikeaakin. Pahimman riesan aiheuttivat nuoret rouvat, joiden miehet olivat rintamalla. Mutta myös oli hauskoja tapauksia. Yksi meistä 3 lääkintämiehestä, Puskala, oli erinomainen imitaattori. Olimme saunan lauteilla
kun pukuhuoneen puolelta kuului naisen äänellä kysymys, keitä siellä saunassa on? Puskala vastasi, me täällä vain olemme, kauniilla naisen äänellä. Iso sauna oli lauteiden kohdalta melko hämärä, eikä meitä miehiä voinut nähdä selvästi. Niinpä 3 apuhoitajaa tuli hyvässä uskossa saunaan. Pesuhuonetta ei ollut erikseen, joten tytöt peseytyvät alhaalla huolellisesti ennen lauteille tuloa. Yhtäkkiä yksi tytöistä huusi, saatanan Puskala! Tuli pieni paniikki. Puskala sai ämpärillisen kylmää vettä päällensä. Joku tytöistä lähti pois, tuli kuitenkin takaisin. Niinpä saunottiin kaikki yhdessä, kaikessa ystävyydessä, jopa pestiin toistemme selätkin. Wetterfilla, Hämeenlinnan sotasairaalassa, meni reilut 4 kuukautta. Vähän ennen joulua pääsin kotiin. Vuosi oli 1944. Turun Runosmäessä 6.11.2005. Urho Tuomioja. Talvikki suomentanut, niin sanotusti, Urhon Saaristomurteesta. Heidi Peltonen kirjoitti puhtaaksi. Johan Gräsbeck sovittanut tekstin ja kuvat paperille. Tuomioalhot kiittävät avusta. Useimmat kuvat ovat Urhon itse ottamia. Tekijänoikeus Urho Tuomioalho 2005.